Mutta joo, tervetuloa kaikille Araxanextin webinaariin. Ja tällä kertaa meillä on otsikkona tekoälyllä asiakastyytyväisyys uudelle tasolle. Ja oikeastaan ensimmäistä kertaa päässään Easoftin ja kumppaneiden tekoälyä esittelemään, niin sekin on hieno hetki meille. Ja käydään lopussa vielä läpi, mitä muuta tekoäly tuo tullessaan. Mutta tällä kertaa keskitytään tähän Jeffi-yhteistyön kautta tuotavaan tekoälyyn ja yleensäkin asiakastyytyväisyyteen, että miten sitä voidaan mitata ja vie kätevästi eteenpäin. Mä otan hetkeksi jaon pois päältä, niin esitellään, ketäs meillä on täällä mukana. Eli Perkki on Matti tosiaan täällä juontamassa. Sitten on Hietämäen Jaakko. Tervetuloa Jaakolle. Kiitoksia. Ja Jaakkokin voit lyhyesti esitellä, mikä sun rooli Easoftilla. Joo, mä oon tosiaan Hirmäinen Jaakko ja Oulusta käsin toimin Easoftilla. Ja mun vastuulla Easoftilla on integraatiot ja kumppanuudet. Ja ajatuksena se, että Easoftin asiakas hyötyy kumppanuuksien kautta. Yes, hieno ajatus. Ja sitten Alaserälle Jaakko, kuka on varmaan tänään eniten äänessä. Niin tervetuloa Jaakolle. Esitteletkö ihan lyhyesti, mistä tuut ja mikä rooli sulla on? Lämmin kiitos Zeffillä yrittäjänä ja toimitusjohtajana ja 20 vuotta kokemusta erilaisista asiakaskyselyistä ja monenlaista kysymyksistä. Ja hyvin innoissaan tästä aiheesta, mitä puhutaan, että miten tekoälyllä pystytään tehdä mullistavia kyselyjä. Yes, hieno homma. Mä ihan lyhyesti juonan tähän alkuun, niin lähdetään sitten liikenteeseen. Eli tuosta mennään eteenpäin. Eli tässä on lyhyesti teemat, mitä käydään läpi. Jaakko vähän näyttää semmoinen 10-15 minuutin setti, että miten nämä Jeffin asiakastyytyväisyystyökalut toimii, miten saadaan varmistettua, että samalla kun tehdään kyselyjä, niin jos on kysymys tämmöistä asiakastyytyväisyyskyselystä, niin miten saadaan ne Google-arvosteluihin sitten. Ja yleensäkin se, että nyt kun on tämä tekoäly tullut mukaan ohjelmistoihin vähitellen, niin mitenkä Jeffillä tekoäly tuo lisää hyötyä sitten yritykselle siihen asiakastyytyväisyyden kehittämiseen. Sitten Jaakko käy lyhyesti läpi, että miten tämä Jeffi integroidaan sitten Easoftin puolelle ja saadaan automatisoitua nämä kyselyt. Ja sitten mä käyn lopuksi vielä vähän läpi, että mitä kaikkea Easoftilla on tulossa jatkossa tekoälypuolelta. Mutta tämmöinen lyhyesti, varmaan se reilu puoli tuntia saadaan menemään tälläkin kertaa. Ja tuossa nyt oikeastaan ihan tämmöinen lyhyt alustus ennen kuin Alasarjalla Jaakko ottaa tuosta jakoa päälle, niin tämä on varmasti aika monelle tuttu niin kuin kuvio sille, että mihin kaikkeen tätä voi niin kuin käyttää, niin esimerkiksi silloin, kun jos halutaan tuohon myyntiprosessiin tehdä jotain kyselyjä, niin esimerkiksi myyjä lähettänyt ensimmäisen tarjouksen ja halutaan vähän asiakkaalta tiedustella, että miten tyytyväinen hän on ollut myyjän toimintaan, niin siinä vaiheessa voidaan lähettää kyselyä Jeffin kautta. Sitten toinen tämmöinen tyypillinen on se, että kun on kauppa tehty ja lasku lähetetty, niin kysytään asiakkaalta, että miten tyytyväinen se oli tähän kokonaisuuteen. Ja sitten tietenkin sitten kun löydetään niitä tyytyväisiä asiakkaita, niin se varmistetaan, että saadaan Google-arvostelut, koska se on taas sitten markkinoinnin kannalta niin kuin erittäin tärkeä juttu. Mutta tuossa lyhyesti, mistä asioista tänään puhutaan, niin oikeastaan Jaakko voisi ottaa, mä otan täältä jaon pois päältä, niin voit ottaa sieltä Jaakkoa päälle. No niin. Ensin tähän alkuun, niin lämmin kiitos tästä yhteistyöstä ensinnäkin teille Easoftille ja myös asiakkaalle, että meillä on reilu 100 yhteistä asiakasta ja
osa on saanut Zeppiin niin kuin tosi sujuvasti käyttöä, aivan siis merkittäviä tuloksia saanut aikaan, ja osa on ollut valitettavasti jäänyt pikkusen niin kuin hiljaisemmalle se käyttö, ja siinä kanssa halutaan tukea, että nyt kun tämä on teillä käytössä, niin te voitte tehdä tällä aika monenlaisia juttuja, ja se on meille Zeffillä, meidän asiakastyytyväisyys, kun sitä mitataan, niin se on hyvin yksinkertainen. Mitä Joo. enemmän asiakas käyttää, sitä tyytyväisempi hän on, ja me toivotaan, että asiakkaat käyttää paljon. Nyt tämä niinku tekoäly ja tähän aiheeseen niinku ylipäätänsä, niin NPS, eli Net Promoter Score, tai nettosuositteluindeksi suomeksi, niin siitä on tullut maailman yleisin asiakastyytyväisyyden mittari. Kun kaikki yritykset haluaa tietää, että kuinka tyytyväisiä meidän asiakkaat on, niin tämä Fred Reichheld, joka NPS:n perusti vuonna 2003, eli 21 vuotta sitten, niin siitä on tullut yli 20 vuodessa ylivoimaisesti maailman yleisin mittari. Ja se kertoo sen asteikolla -100 + 100, kuinka tyytyväisiä asiakkaat on. Ja NPS yleisesti, jos on plussan puolella, niin tilanne on ok. Jos on yli 10, niin se on vähän niin kuin enemmän ok. Jos on yli 30, se rupeaa olemaan hyvä. Jos on yli 50, se rupeaa olemaan ihan törkeä hyvä. Ja jos menee yli 70, niin se rupeaa olemaan jo ihan niin kuin harvinaisuus. Mutta tämä NPS-kysymyksenä, niin se kysymys kuuluu, että kuinka todennäköisesti suosittelisit yritystä ystävälle tai työtoverille? Ja nyt siinä on skaala 0–10, ja ne, jotka vastaa 9–10 on suostelijoita, 7–8 on passiivisia, ja 0–6 väli on arvostelijat. No nyt, kun tämä NPS on se kaikkein yleisin mittari, mitä käytetään, mutta siinä NPS:ssä on iso ongelma, ja se ongelma on siinä, että ei tiedetä miksi. Eli mitkä on ne juurisyyt, että asiakkaat suosittelee, tai että asiakkaat ei suosittele. Nyt kun me ollaan Zeffillä me ollaan saatu olla yli 20 vuotta näiden kyselyjen kanssa tekemissä, yli 70 miljoonaa vastaajaa ympäri maailmaa, niin meillä on tämän nelikenttäkyselyjä ja meillä on hyvin, hyvin monipuolisia niin kuin erilaisia kyselyitä, mitä voi tehdä. Mutta siinä on se tavallaan asiakkaalle jää se vaiva, että täytyy tehdä ne just heille sopivat kysymykset. Ja monesti voi olla hankalaa niin kuin löytää, että mitkä on niin kuin tässä meidän jutussa just ne olennaisimmat mahdolliset juurisyyt, että onko asiakas tyytyväinen tai ei. Ja tähän me ollaan tehty ihan mielettömästi työtä, ja meillä on hyviä mentoreita, muun muassa Hedin Niklas, joka on Rovion perustaja, niin Niklas on tekoälyssä yksi parhaita Suomessa. Mutta me ollaan saatu luotua semmoinen malli, ja nyt kun me ollaan sitä testattu, ne tulokset on aivan käsittämättömän hyviä. Ja se idea on se, että kysytään ensin tämä NPS-kysymys, ja sen jälkeen tekoäly ottaa sitä hommasta kopiin ja rupeaa haastattelemaan asiakasta ja kaivaa juuri syyn, että miksi asiakas suosittelee tai miksi hän ei suosittele. Eli tämä on tämä idea tässä NPS:ssä. Ja samalla sen lisäksi, että siinä on se NPS-kysymys ja tekoälyhaastattelu, niin sitten jatkuu siitä eteenpäin, että kysytään tyytyväisiltä asiakkailta liidit heidän tutuistaan, niin kuin Matti näytti tuossa alussa, että kerätään lisämyyntiä ja näitä Google-arvosteluja. Eli lopussa ne NPS:stä, jotka on niin kuin oikein tyytyväisiä, niin ne ohjataan Googleen jättää se Google-arvostelu. Ja siinä on meidän asiakkaiden keskimääräinen konversio, aika lailla 12% tyytyväistä asiakkaista menee sinne ja jättää sen Google-arvostelun. Mutta nyt seuraavaksi mä laitan ruudun jakoa ja näytän ihan käytännössä, kuinka tämä tehdään. Ja tämä on yllättävän helppo niin kuin käynnistää tämmöinen kysely. Niin tämä on nyt käyttöliittymä tältä Zeffin sisältä. Ja jos tuutte uutena asiakkaana, niin täällä ei ole vielä yhtään kyselyltä tehty, mutta kun tunnukset saatte, niin tältä alkunäkymä näyttää. Nyt klikkaa tältä uusi kysely. Ja täällä on näitä erilaisia valmiskyselyjä tällä listalla. Täällä löytyy erilaisia asiakaskyselyitä ja myös erilaisia henkilöstökyselyjä. Mutta täällä ihan alimmaisena tällä listalla on NPS-tekoälyhaastattelulla. Nyt mä valitsen tämän kyselyn ja valitset tämä kysely. Nyt tässä seuraavassa vaiheessa tätä kyselyä sisältöä voi vielä halutessaan muokata. Mutta kuinka tämä toimii? Tässä on ensin tämä NPS, sen jälkeen on tämä tekoälyhaastattelu. Ja tämä tekoälyhaastattelua, tämä tekoäly, niin kuin se pitää opettaa, että se osaa haastatella ja analysoida raportit just niin kuin sun yrityksen ja toimialan mukaan. Ja se tapahtuu niin, että kun klikkaa tällä tänne asetukset, niin tähän annetaan nettisivun osoite. Ja tekoäly käy lukemassa ne nettisivut ja osaa käyttää sitä taustatietoa, niin aloitetaan tämä EA-soft. Okei, tämä on Niin, mielenkiintoista. teidän nettisivulta hetki aikaa kestää siinä. Samalla kun tekoäly analysoi, niin tässä voi, että kuinka monta kysymystä enintään tämä kysyy. Niin
Niin me ollaan ihan käytännössä asiakkaiden kanssa havaittu, että 3 on aika hyvä semmoinen niin kuin maksimi. Mutta tässä näkyy ja ihan oikealla tavalla löystää nettisivulta tiedot. Nyt ollaan tuo tekoäly opetettu. Seuraava kysymys. Tässä on laitettu, että vain niille, jotka vastaa NPS:ssä 8, 9 tai 10, eli 8-10 välille, niin heiltä kysytään, että kenelle suosittelisit palveluamme, nimi ja puhelinnumero. Jokaista sopimukseen päätyneestä vinkistä ja toimintaa sinulle XX-lahjakortin. Niin tämä voi laittaa yleensä joku 50 lahjakortti STK-ryhmän liikkeisiin. Tai jos sulla on mitä tahansa muuta nokkelaa, niin jos haluatte kerätä teidän tyytyväisiltä asiakkailta liidejä heidän tutustaa, niin tämä on hyvä kysymys. Sitten jos asiakkaalle halutaan myös lisää, niin että olisiko lähiaikoina lisätarpeita yrityksen palveluille tai tuotteille, niin se voi kysyä näin yleisesti kyllä tai ei. Tai halutessaan voit listata tuohon niin kuin teidän eri palvelut, mitä tarjoatte. Ja sitten vielä halutessaan voi kysyä vielä ekstra vapaapalautetta. Ja sitten lopussa näissä on hyvä olla arvonta. Eli jos on jotakin, mitä näkisi sitä asiakkaalle arpoa, esimerkiksi taas 50-100 euron lahjakortti STK-ryhmän liikkeisiin, ne yleensä toimii hyvin. Ja nyt tässä ihan viimeisen kysymyksessä tulee vielä tämä, että tyytyväiset asiakkaat ohjataan jättämään positiivinen Google-arvostelu. Ja tässä on nyt määritetty tämä väli 8-10. Ja jos haluatte pelkästään 5 tähden arvosteluja, niin silloin tämä kannattaa laittaa 9-10. Nimittäin osa niin kuin NPS:n kaseista antaa 4 tähden niin kuin Google-arvostelu. Mutta näitä voi halutessaan muokata. Että jos mä haluaisin laittaa tätä vain 9-10, niin vaihtaa sen noin ja se on sillä selvä. Täällä on sitten Eli näitä, tuokin on niin kuin vakiona tuossa jo toi Google-ohjaus. joo, On tosi hyvä. se on vakiona, mutta tänne täytyy laittaa oma se Google-arvostelulinkki. Eli jos sulla on pääsy sun yritykseen tähän niin Google-tunnuksiin, niin kun kirjoittaa business.google.com, niin siitä pääsee suoraan hakemaan sen teidän oman Google-arvostelulinkin. Ja sitten Joo, taas, jos sulla ei ole pääsyä, niin täällä myöhempänä, niin täällä on, eikö itse asiassa, joo, me otettiin se pois, kun me tehtiin itse semmoinen vähän niin kuin häksi, joka niin kuin loi sen linkin, niin kuin käyttäisi niitä Googlen tai sitä Googlen karttaa. Mutta okei, se välillä kävi niin, että se ei toiminut. Mutta aivan. tämä täytyy käydä hakemassa business.google.comista. Mutta on sen arvosta. Suosittelen lämpimästi, että tuo vaiva kannattaa nähdä, että hakee tuossa sen oman linkin. Joo, ja jokaisella yrityksellä jollakin on se Google Business-tili oikeus, että se löytyy. Joo. Sitten tässä voi säätää kiitossivua. Tänne voi laittaa vaikka ohjaajan nettisivulle ja laittaa joku kuva tuohon. Ja sitten nämä sähköposti-ilmoitukset täällä, niin täällä on oletuksena tehty tämmöisiä, että jos esimerkiksi asiakas vastaa NPS 0-4 välille, niin lähtee automaattisesti sähköpostilla ilmoitus halutulle henkilölle. Tämä voi laittaa sähköpostin, että kelle se menee. Tai vastaavalla, että jos asiakas antaa liidin, niin voi ohjata näitä menemään esimerkiksi myyjille tai jonnekin yleisen myynnin osoitteeseen. Eli asiakas on antanut liidin ystävästään tai on kertonut, että on kiinnostunut niin lisämyynnistä, ja tämä lisämyynnin niin liidi, niin se tulee tässä alimmaisena. Eli nämä voi laittaa päälle, kun tuo laittaa sähköpostiosoitteen, minne haluaa ne ohjata, niin se on valmis. Mutta sitten kun on tyytyväinen näihin kysymyksiin, niin seuraava vaihe on tehdä tämä ulkoasu, ja tämä kun kirjoittaa nettisivun-osoitteen oman sivun, niin onko tämä easoft.fi, niin tuo botti käy hakemassa suoraan Easoftin sivulta nuo. Täältä voi nyt ottaa sitten heidän käyttämiä, esimerkiksi Open Sans on yksi teidän fonteista. Ja Matti, onko se tämä vihreä teidän pääväri? Joo, Näin. näköjään se hakee brändivärit sinne. Hienosti. Joo. Se logo löytyy myös sieltä suoraan. Sieltä löytyy useampi logo. Joo, siellä on ilmeisesti asiakkaiden logoja. Kyllä. Taustakuvaa voi myös hakea. Ja sitten jos loppuu ideat kesken, että minkä taustakuvaa haluaa, niin voi mennä tänne etsikohtaan. Täällä on miljardeja ilmaisia kuvia Unsplashista, mistä niitä pystyy hakemaan. Joo, Nyt seuraava vaihe on asetukset, ja jos haluatte tehdä monikielisenä tämän kyselyn, tämä on valmiiksi käänty suomi, englanti, ruotsi, mutta täällä on sellainen tekoälykääntäjä, voit kääntää sen millä tahansa kielelle haluatkin, ja sitten jos on monikielinen, niin täppää tuosta täpään päälle, niin silloin kun tämä vastaaja avaa tämän, niin se avaa suoraan tämän kyselyn tämän vastaajan omalla kielellä. Mutta tämä on prosessi, miten tämä kysely luodaan, ja testaa kautta julkaise, ja nytkö se on
tulee tuohon julkaistuna, niin Käydäänpä testataan Jaakko tämä. vastailemassa sitten. Joo, mä vaikka havainnollistan tästä, miten siihen vastataan, niin vai Niin miten no mä... joo, havainnollista vaan siitä, kyllä. No niin. Eli nyt tämä voisi vastaaja avata esimerkiksi kännykkänäkymässä, tai pannaanpa tablettinäkymään, niin se näyttää tältä. Niin nyt aloitetaanpa tämmöisiä EA-softia tässä arvioimassa, niin ensimmäinen kysymys, että kuinka todennäköisesti suosittelisit yritystä ystävältä tai työtoverille, niin jos mä valitsen, että okei, pistän 10. Niin tästä alkaa tämä tekoälyhaastattelu. Mikä saa antaa sinut arvosanan 10 kysymyksiä, kuinka todennäköisesti suosittelet yritystä ystävällä tai työtoverille, niin erittäin hyvä yhteistyö. Niin nyt, miten tämä erittäin hyvä yhteistyö vaikutti päätökseksi ja antaa arvosanan 10? Aivan, eli se lähtee kyselemään. Joo, Joo, koska tuosta pelkästä arvosanasta, niin siitähän ei kyllä saa, tai tavallaan erittäin hyvä yhteistyö, niin siitä ei pelkästään saa selville, että mikä se todellinen syy on. joo. Näin. Aivan, Tämä osaa itse tunnistaa, tai muuttuu, että seuraava. Niin se osaa itse tunnistaa tämä tekoäly, että milloin se juurisyy on sieltä löytynyt. okei. Niin Eli sitten kysyy, että mitä lisäajatuksia vielä kysyy yhden kysymyksen. joo, ja tämä on jätetty siihen, että jos se vastaaja haluaisi vielä niin kuin jatkaa tästä, niin tästä voisi vielä jatkaa, mutta kun tämä on tehty tarkoituksella, käyttäisi niin, että se motivoisi, että kerätään mahdollisimman paljon sitä palautetta, mutta kuitenkin tarjotaan sillä niin kuin helppo tie niin kuin eteenpäin. Ettei tule kymmeniä jatkokysymyksiä. Kyllä. Joo. Ja tämä, kun me ollaan testattu tätä itse asiassa aika paljon jo, niin aika lailla 80% kieppeillä on kaikkien meidän asiakkaiden kyselyssä niin vastausprosentti tähän niin kuin tekoälyhaastattelijat. Ihmiset tykkää vastata tähän ja se on 95,7% niin kuin vastaajista niin kertoo lopussa, niin täppää peukun ylös, että ne tykkää Aivan. tästä. Niin. Eli tämä idea, että minimimäärällä kysymyksillä justiinsa sinun yrityksen toimialaa ja kaikki huomioiden, niin kaivetaan teidän asiakkaalta ensin, että kuin tyytyväinen hän on tuolla NPS-kysymyksellä, ja sen jälkeen niin kuin tarkkaa juurisyy, miksi hän on tyytyväinen tai miksi ei ole. Kyllä. Ja sitten kerätään näillä tyytyväisiltä liidit, ja sen jälkeen, jos asiakas haluaa ostaa lisää, ja mahdollisesti muuta vapaa-palautetta ja vielä tämä arvontakysymys. Ja lopussa jättää positiivinen Google-arvostelu. Joo. Jos on antanut hyvää arvosanaa. Juuri näin. Kyllä. Mutta tämä on todella nätti ottaa käyttöön. Ja ennen kuin mä näytän jonkun raporttiesimerkin, niin haluaisiko Jaakko Kaima tässä vaiheessa näyttää, että millä tavalla tämä integraatio sieltä EASoftin päästä, niin miten tämä kysely niin kuin automatisoidaan? Kyllä. Joo, Joo, voisi olla seuraava. kyllä. Tulee luonnollisesti tuohon jatkumoksi. Eli miten kysely sitten automatisoidaan EASoftin puolella? Me luodaan tänne EASoftin rajapinta. Eli luodaan uusi rajapinta, minkä on tähän nyt luonut, ja siihen haetaan autentikaatiotiedot tai tokeni tuolta Zepin puolelta. Eli tuo rajapinta-avain. Ja tänne voidaan tehdä useita eri triggereitä, niin kuin Matti tuossa aluksi kävi. Eli kysely triggeröityy EASoftissa, kun tilauksen tila muuttuu, kun tilauksen tai resurssin toimitustila muuttuu, tai myyntiputkella liidin sarake muuttuu. Jos nyt lähdetään siitä ihan alkuprosessista, miten tarjousta tehdään EASoftiin, ja lähdetään sitä liidin sarakkeesta, että meillä on myyntiputki EASoftissa käytössä. Me valitaan kyselyn, että milloin triggeröiden, se onko liidin sarake muuttuu, ja valitaan täältä se liidin tila, eli se myyntiputken vaihe, mistä se triggeröityy. Eli esimerkiksi siitä, kun ollaan oltu asiakkaalla ja tehty asiakkaalle tarjous,
niin siitä tarjouksen jättämishetkestä 5 päivän jälkeen lähtee kysely asiakkaalta. Esimerkiksi siitä, että miten tämä myyntikäynti on jo onnistunut. Voidaan käyttää tekoälyhaastattelua myös tässä kyselyssä. Voidaan rajata triggeriä tai asiakkaita, kelle lähetetään niin myyntialueen, tilaustyypin, asiakasryhmän mukaan. Valitaan se oikea kysely. Ja sitten täällä on viestipohjat ja sitten tiedot, että mitä lähetetään tuonne Zephin suuntaan analyysiä varten. Eli tämä on niin tuo leadin analysointi tai sen tarjousvaiheessa olevan analysoinnin myynnillinen asiakastyytyväisyyskysely tai myynnillinen kysely, niin se on hyvin nopea ottaa käyttöön täältä. Sitten jos katsotaan vielä sitten, kun ollaan työt tehty tai ollaan jossakin vaiheessa tilausta, esimerkiksi jotakin työvaiheita on käyty tekemässä ja siellä on tietyt työntekijät käynyt ja halutaan siitä saada tieto, niin voidaan käyttää tätä tilauksen tai resurssin toimitustilaa. Eli täällä on myös tämmöinen esimerkiksi asiakastyytyväisyyskysely, kun muuttuu tai asiakastyytyväisyystila muuttuu, niin silloin lähtee se kysely. Ja taas voidaan säätää samoilla parametreilla. Ja tilauksen tilassa, eli sitten työmaalla on saatu valmiiksi, avoin tilaus siirretään toimitetuksi tai avoin tilaus laskutetaan, niin lähtee kysely. Ja täällä taas voidaan lähettää saman tien, kun se kysely, kun Airsoftissa se kysely siirtyy, niin lähetään saman tien kysely. Valitaan taas ne myyntialueet tänne triggerille tarvittaessa, jos halutaan rajata. Toivomuksena on, että lähetetään mahdollisimman laajasti kaikille. Ja sitten täällä voidaan katsoa viestipohja. Esimerkkinä tämmöinen viestipohja, mikä lähetetään. Ja tuolla on se linkki tekstiviestissä tai sähköpostissa, että mihin asiakas pääsee vastaamaan. Ja täällä on sitten nämä tiedot, mitkä Easoftista liikkuu tuonne Zephin suuntaan. Ja tässä oikeastaan semmoinen, mitä tietoja täältä liikkuu, niin asiakkaan tiedot tietenkin, osoitteet, mutta sitten saadaan liikkumaan myyjän tieto, eli kuka on myynyt tämän kyseisen tilauksen. Saadaan myyjän sähköposti, jotta saadaan mahdolliset tulevat liidit sille suoraan myyjälle. Myyntialueet liikkuu, mutta sitten liikkuu työntekijän tiedot. Eli jos on asennusliiketoimintaa, niin kuka on käynyt asentamassa sen kyseisen työntekijän. Eli kuka on kirjannut sinne tilaukselle tunteja, niin ne kaikki työntekijätiedot lähtee tuonne Zephin suuntaan. Ja näiden tietojen pohjalta voidaan analysoida sitten jopa se työntekijäkohtainen NPS. Erittäin hyvä. Tämmöinen triggeri siis. Tämä on niin kuin erittäin hyvä silloin just, jos tehdään niin kuin vaikka asennusliiketoimintaa, kun lähetetään heti sen jälkeen, kun se asentaja on tehnyt sen, niin silloin mahdollisesti saadaan myös, että jos siellä asiakas ei ole tyytyväinen, niin saadaan tosi nopeasti myös ne reklamaatiot sieltä kiinni. Että toi on hyvä, ettei ne jää tavallaan muhimaan sitten sinne asiakkaalle niin kuin pitkiksi ajoiksi. Ja sitten toinen kysely voidaan lähettää niin kuin vaikka muutaman kuukauden päästä, että niin kuin mikä se tilanne on siellä sillä hetkellä. Kyllä. Joo, ja sitten tehdään monesti niitä triggereitä tuonne valmiiksi, että lähteekin puolen vuoden päästä huoltokysely, että tarvitsisiko teillä laitteistohuoltoa, että mikä on tila, olethan muistanut huoltaa ja oletko tyytyväinen laitteeseen ja esimerkiksi jos tehdään jotakin laiteasennuksia sitä kautta. Eli saadaan sinne myös se jälkimarkkinointi asiakkaan. Jees. Kiitoksia Jaakko tästä. Mä otan koppia, niin lähdetään viemään kohti tekoälykehitystä Easoftilla. Vai löysikö toinen Jaakko sieltä raporttia? Mä voisin nopeasti vilauttaa. Joo. Sopiiko Matti, että ihan nopeasti vilautaa raporttia? Joo, laita vaan. Mä otan tämän pois. Näin. Tässä on meidän Zephi oma. Joo. Eli tällä samalla tavalla tulee asiakkaalle näkymään niin
näkyy ensin tämä NPS-luku, ja sitä voi katsoa myös palkkeena niin kuin tarkemmin, että minne kohtaa on klikattu. Meidän tapauksessa tulee 2 klikkausta sillä niin kuin vähän keskeltä niin kuin vasemmalle päin. Aina on parannettavaa. Nyt sitten, mitkä on ne meidän todelliset vahvuudet ja kehityskohteet, niin sä näet sitä raportista heti. Eli tämä on tekoälyanalyysin suoraan. Meidän tapauksessa helppokäyttöisyys. Zeppi on helppokäyttöinen, intuitiivinen työkalu. Käyttöliittymä ja valikot ovat selkeitä ja yksinkertaisia ja ohjeet ovat helposti löydettävissä. Tämä on tekoäly analysoinut niistä haastatteluista ja nostaa, että tärkein Zepin niin kuin vahvuus on helppokäyttöisyys. Seuraavana käyttöliittymä, seuraavana asiakaspalvelu ja niin edespäin. Ja nyt jos me halutaan ymmärtää, että nämä arvostelijat, että miksi me on, niin kuin, että asiakas ei ole tyytyväinen, kun tuon klikkas päälle, niin kyselyiden tekeminen, tämä on 3 kappaletta ihmistä kokenut, että kyselyiden tekeminen on ollut hankalaa. Ja voitte kuvitella, me ollaan meidän puolesta nämä 3 kontaktoitu perään ja haluttu lähteä palvelemaan. Mutta se idea, että sä näet suoraan, tämä tekoäly analysoi, mitkä on just sun aivan semmoiset uniikit vahvuudet, mitkä on uniikit kehityskohteet, niin pelkästään haastattelemalla nämä vastaajat. Matti mahtaa olla mute päällä. Siis mun mielestä tuo Niin. ehdottomia niin Zepin vahvuuksia ja ominaisuuksia, mitä itsekin käytän omassa työssäni, niin tuo analysointityökalu. Kyllä. Se on timantti. Jees. Joo, kiitos Jaakolle. Mennään tähän EASoftin tekoälykehitykseen lyhyesti ja yleensäkin siihen, että jos et vielä käytä EASoftia, niin tässä ihan lyhyesti, että mitä me tarjotaan. Eli me tarjotaan yhdellä kirjautumisella rakennusremontti talotekniikka-alan yrityksille järjestelmä, jolla voidaan tehdä käytännössä kaikki ne hommat, mitä työpäivänä pitää tehdä, eli ihan sieltä asiakashankinnasta, asiakashallinnasta, toiminnan ohjaamiseen, dokumentointi ja sitten laskutus, taloushallinto onnistuu myös siltä puolelta. Ja nyt on myös paikannus tullut uutena, että jos haluaa tietää, missä kalusto ja myynti menee, niin tämä on loistava työkalu siihen. Ja tietenkin ominaisuuksia on 20-30 jo, että tässä on tälleen niin kuin yleisellä tasolla esitelty ne. Ja sitten tämän ohjelmiston lisäksi meillä on huikea ekosysteemi, eli kumppanit. Zeppi on muun muassa siellä niin kuin asiakastyytyväisyyspuolella ja sitten taloushallinnon puolella on useampia kumppaneita, että heidän kautta sitten hoituu kirjanpito ja muut. Rahoituspuolelle on kumppaneita ja sitten on erilaisia tämmöisiä tukkuun liittyviä, eli saadaan vaikka hinnastot yrityksille hinnoittelua varten, niin saadaan sitten LVS-netin tai muiden kautta. Sitten on tietenkin tämän kaiken ympärillä, tässä on tosi paljon dataa eri paikoista, niin tämän päälle ollaan nyt lähdetty rakentamaan tätä tekoälyä ja EASoft AIsta puhutaan. Ja tavoite on tietenkin tästä valtavasta datamäärästä, minkä asiakkaat on kerännyt tähän meidän järjestelmään, niin että asiakkaat pääsisivät sitten sitä dataa myös hyödyntämään ja siinä oman liiketoiminnan kehittämisessä. Ja tietenkin myös, että pystytään helpottamaan sen avulla sitä tekemistä. Tässä ihan lyhyesti, että yhdellä slaidilla, että mitä meillä on tulossa seuraavaksi. Tämmöiset on ainakin näköpiirissä, eli me puhutaan, tämmöinen lempinimi on annettu kuin EASoft ESA tälle meidän assistantille, eli tämmöisiä erilaisia työkaluja puhutaan assistanteista, jotka helpottaa sitten EASoftin käyttäjiä erilaisissa työtehtävissä, eli käytännössä varmasti kaikille, ketkä käyttää EASoftia, niin jollakin tasolla tullaan tuomaan näitä työkaluja, mitkä nopeuttaa sitten tekemistä ja helpottaa sitä. Tuossa on muutamia esimerkkejä työtehtävistä, eli yksi ensimmäistä on se, että tiedon hakeminen niistä omista tiedostoista ja tietokannoista niin helpottaa sekä niin kuin EASoftin käyttäjiä
että myös sitä voidaan jatkossa käyttää myös niin kuin käytön tuessa. Eli jos on vaikka asennusliike ja siellä on erilaisia dokumentteja, esimerkiksi vaikka käyttöohjeita tuotteisiin, niin voidaan tekoälyn avulla antaa se tieto myös asiakkaiden käyttöön, että jos ne tarvii viikonloppuna tai iltaisin silloin, kun ei ole puhelinyhteyttä yritykseen, niin voidaan hakea sitä tietoa suoraan sieltä tietokannoista ja erilaisista dokumenteista. Ja sitten tietenkin toinen on niin kuin tiedon hakeminen sieltä EASoftista ja EASOft Docsista, eli näistä dokumenteista. Niin tästä on varmasti tulee olemaan paljon hyötyä sitten meidän asiakkaille. Ne pystyy erilaisia asioita hakemaan, mitä ei välttämättä ole vaikka siellä dashboardeissa, niin voidaan nopeasti hakea jotain tiettyä tietoa. Sitten yhtenä isona hankkeena on tämä työkohteiden resurssointi, eli pystyttäisiin tekemään siitä kalenteroinnista huomattavasti helpompaa. Eli silloin kun tehdään tilaus, niin se, että miten saadaan ne järkevästi ne kohteet sinne sekä kartalle että myös ajan sopivaa aikaa sille, että saadaan tehokkaasti tehtyä työt. Niin siinä on yksi iso hanke, mikä on tulossa liveeksi. Sitten tuossa esimerkiksi tämmöinen niin kuin ennusteiden tekeminen, että vaikka myyntiennusteiden tekeminen nykyisten datan pohjalta voi olla mitä tahansa muutakin ennustetta. Ja tietenkin tässä vaiheessa on tosi tärkeää, että saataisiin mahdollisimman laajasti se EASoft sinne kaikkien työntekijöiden käyttöön ja sitä dataa mahdollisimman paljon sinne, niin sitten pystytään myös sitä tekoälyä hyödyntämään siellä. Pilotteja on käynnissä jo tälläkin hetkellä ja varmasti syksyllä sitten pääsee niin kuin isommin asiakkaat mukaan näihin pilotteihin. Ja näihin, jos on kiinnostusta niin kuin lähteä ihan ensimmäisten joukossa mukaan, niin ei muuta kuin mulle rohkeasti. Tuossa on mun sähköposti ja puhelinnumero, niin rohkeasti viestiä, niin katsotaan, että mitä tarjottavaa meillä olisi niin kuin tekoälyn suhteen teille. Ja kiitoksia mun puolesta. Tässä oli tämänkertainen lähetys ja Hietamäen Jaakko voi olla niin kuin EASoftin päässä yhteyksissä, sitten Alasarjalan Jaakko Ceffin puolesta. Jos siihen liittyviä asioita tulee, niin voi olla suoraan Jaakko-yhteyksissä. Vai onko Jaakolla joku toinen numero? Menee varmaan sun kauttakin. Onko joku muukin, mihin voi olla yhteyksissä? Joo, minun voi olla, kiitos olla. Toki Seppillä kenen vaan, mutta... Kyllä. Mutta jees, tässäpä oikeastaan lyhyesti pysyttiin hyvin tässä puolen tunnin aikataulussa, niin kiitos Alasarjalan Jaakolle ja kiitos meidän puolella Hietamäen Jaakolle ja ei muuta kuin kesää kohti kaikille hyviä kesälomia. Toivottavasti kaikilla on tulossa kesälomia. Jees, kiitoksia. Lopetellaan tähän. Se on moro. Kiitos. Moi.